Tervetuloa Puuppolaan, pieneen kylään Jyväskylän maalaiskunnassa. Tämä idyllinen kylä, tunnettu rauhallisista maisemistaan ja yhteisöllisyydestään, kätkee sisäänsä tarinan, joka on säilynyt sukupolvien ajan. Juuri täällä, lämpimänä kesäpäivänä 1930-luvun alussa, tapahtui jotain todella poikkeuksellista, mikä on jäänyt elämään kyläläisten muistoissa. Anna Piippanen, syntynyt vuonna 1875, oli yksi niistä ahkerista kyläläisistä, jotka työskentelivät heinäpellolla tuona kohtalokkaana päivänä. Anna oli tunnettu ahkeruudestaan ja sitkeydestään, ja hän oli aina valmis auttamaan muita. Työpäivä oli aurinkoinen ja lämmin, ja kaikki sujui kuten tavallisesti, kunnes taivaalla tapahtui jotain odottamatonta. Heinäpellolla ahertaessaan Anna ja Uuno Lehtonen, joka ajoi haravakonetta, näkivät yhtäkkiä oudon esineen lähestyvän taivaalta. Tämä ei ollut mikään tavallinen ilmiö, eikä se ollut mikään tuttu näky heidän elinympäristössään. Esine liikkui äänettömästi, ilman siipiä tai potkureita, ja se laskeutui hiljaa heidän lähelleen. Kun esine laskeutui, Anna ja Uuno seurasivat sitä katseellaan hämmästyneinä. Esineen pinta oli hieman punertava, ja se liikkui juuri puiden latvojen yläpuolella ennen kuin se laskeutui pehmeästi nurmelle. Tämä outo kapistus ei pitänyt minkäänlaista ääntä, mikä teki siitä entistä mystisemmän. Se nousi taas yhtä hiljaa ylös ja katosi horisonttiin, lentäen Tikkakosken suuntaan. Anna kertoi myöhemmin, että esine ei jättänyt mitään jälkiä maahan. Tämä oli yksi niistä asioista, joka lisäsi tapahtuman mysteeriä. Esine oli noin 4 metriä pitkä ja muistutti muodoltaan matalaa soutuvenettä. Se oli täysin tyhjä, ilman kuljettajaa tai ohjauslaitteita, mikä teki siitä vieläkin käsittämättömämmän. Tarinan mukaan Anna ei uskaltanut kertoa kokemastaan heti, vaan piti sen itsellään vuosia. Hän pelkäsi, että kukaan ei uskoisi häntä ja että häntä pidettäisiin hulluna. Lopulta hän kuitenkin rohkaistui ja jakoi kokemuksensa muutamien läheisten ystäviensä kanssa. Kyläläiset kuuntelivat hänen tarinaansa kiinnostuneina ja yrittivät ymmärtää, mitä oli tapahtunut. Mikä oli tämä oudon näköinen esine, joka hiljalleen laskeutui heinäpellolle ja nousi taas taivaalle? Kyläläiset yrittivät löytää vastausta omasta elämänpiiristään, mutta kukaan ei osannut sanoa varmasti, mitä he olivat nähneet. Vaikka Anna Piippasen kuvaama esine voisi olla klassinen lentävä lautanen, se muistutti heille jotain tutumpaa, soutuvenettä. Soutuvene oli heille tuttu ja rakas esine, ja sen kaltaisen ilmestyminen taivaalta oli sekä pelottavaa että kiehtovaa.